Aloita kimpun tekeminen kukkavarsien siistimisellä. Poista varsista lehdet ja karsi vahingoittuneet osat. Kokoa kimppu spiraaliin, jossa varret kiertävät yhdensuuntaisesti keskimmäistä vartta ympäri. Varsien kiertäessä samansuuntaisesti on tukevan sidoksen tekeminen helppoa ja varret asettuvat toistensa luo. Näin kimpun muoto ja ilmavuus on helpompi hallita. Sido kimppu tiukasti kiinni luonnonmukaisella narulla. Sidos ei saa kuitenkaan olla niin tiukka, että varret murtuvat ja katkeavat. Viimeistele kimppu leikkaamalla varret tasamittaisiksi ja niihin viistot ilmoihin. Tarkista vielä, että varsiin ei jäänyt lehtiä sidoskohdan alapuolella. Laita kimppu veteen, jossa on leikkovirkistettä. Vaihda puhdas raikas vesi parin päivän välein ja leikkaa uudet imupinnat. Näin kukat kestävät kauniita pidempään.